No se käynnistyi ihan siitä, että mä halusin tavoittaa enemmän vanhempia ja kasvattajia. Musta tuntui, että mulla oli paljon tietoa ja paljon sanottavaa. Ja sitten yksi mun tuttava ehdotti, että mitä jos sä alat kirjoittaa. Että sä saat verkon kautta enemmän ihmisille tietoa, sä pystyt tavoittamaan niitä vanhempia, sä pystyt jakamaan kaikkia niitä työkaluja, mitä sulla on. Ja mä olin sitä mieltä, että tää on tosi hyvä idea, että mulla on kuitenkin teatteritausta, mä oon paljon harjoitellut kirjoittamista, mä hirveän paljon kirjoitan kaikkia satuja ja tarinoita, mitä mä käytän lasten kanssa. Olen tehnyt tieteellistä kirjoittamista tietenkin omissa opinnoissa. Ja sitä kautta mä lähdin sitten kokeilemaan, että no, mitä tästä voisi tulla. Ja se lähti hitaasti ja nyt musta tuntuu, että se on räjähdysmäisesti kasvanut, että on saanut paljon positiivista palautetta. Ja se on mulle tärkeää, koska mä teen tätä just niiden ihmisten takia, jotka niitä lukee, kasvattajat, vanhemmat. Olen saanut kiitosta siitä, että näistä työkaluista on ollut apua. Ja mulle on tärkeää, että mä saan tehdä sen silleen, että se on kaikkien tavoitettavissa. Se on siellä verkossa. Sieltä voi mennä katsomaan. Jokaisella on oikeus niihin vanhemmuuden välineisiin ja ne on helposti saatavilla. Vanhemmilla olisi hyvä olla sellainen perustietoisuus kaikista kasvatuksen eri työvälineistä ja mahdollisuuksista. Ja enemmän kannustan vanhempia vanhempainkurssille ja opiskelemaan eri menetelmiä jo ennen kuin on mitään ongelmia tai tilanteita, joihin pitäisi puuttua. Et puhutaan tällaista ennakoivasta vanhemmuudesta, koska on paljon helpompi ennakoida niin kuin asioita, maalata niitä arjen suojateitä, joten päästään niiden mahdollisesti ongelmien ohi. Mutta sitten on myös välineitä, että sitten kun tulee niitä hankalia kohtia, sitten tulee ongelmia, niin sitten niitä voi lähteä ratkomaan eri menetelmien kautta. Ja tämä muksuoppi on yksi parhaimmista.